sinne tulee floppi, joka näyttää hyvältä molempien mielestä. Ainakin Kimin mielestä, sanotaan näin. Onko C-näytettä vielä? Kimi ei tosta kyllä mihinkään. Hepatiitti. Ei lähde, ei. Sieltä tulee kaikkia. Sitten saattaa olla se Teresalta se automaksun paikka. 4900. Tai katsotaan. 4900. Sehän testi on niin järjettömän paljon. Niin kuin ruudusta näkee, niin suunnilleen 50-50 on tämä tilanne tällä hetkellä. Kimi voi voittaa jätkellä tai millä tahansa padalla tämän pelin ja Teresa muuten johtaa. Oh my god. Nyt pitäisi koko mun pulssi. 120 kertaa 3. Mä tiedän, on tää nyt vähän hassua irrottaa. Onko se tää mun karvalakki vai tää tunnelma, kun mä hikoilen näin? Maksu. Käännetään sit. Ei mulla toi väriveto suoraan. Väriveto ja suora veto. Se on 12 auttia. You gotta play, right? Joo, no sulla ihan. Ja tuleeko pataa, tuleeko se jätkä? Ja sinne se tulee. Anteeksi. Check it, check it, check it, check it, check it. Beautiful! Beautiful! Anteeksi. Beautiful! No ei siis ole. Kimi vie potin. Pakko mun oli noin onnen. Joo. Tuplaa itsellensä 14 000 ja nyt Teresa on kyllä dire straits, niin kuin sanotaan, eli ihan kuoleman kielissä. Back in business. And when Kim is back in business, he's back in business. You're out. Behind the sauna, any day, you're out. Beautiful. Ja paljon mulla on nyt 8 tonnia.